Mitä hyötyä Wave tuottaa kiinteistönomistajalle, rakennusalalle ja entäpä yhteiskunnalle? Rakennettu ympäristö on erittäin suuri päästölähde ja sen päästöjä pitäisi tiputtaa yli 80% seuraavan 10 vuoden aikana. Ja niitä päästöjä voi pienentää kulutusta pienentämällä tai sitten puhtaammalla energialla. Ja Wave keskittyy siihen kulutuksen pienentämiseen. Ja siitä on tietysti kiinteistöomistajalle ihan suoraa hyötyä energiakustannusten kautta, rahoituksen kautta, vihreän rahoituksen kautta ja sitten tietenkin se sisäilman laatutaso, että se viihtyvyys paranee, jolloin vuokratuotto on korkeampi. No sitten yhteiskunnan kannalta se merkitys on tietenkin ihan valtava, että energiateollisuus tekee kaiken mahdollisen, että saadaan sitä energiaa tuotettua puhtaammin. Mutta tässä saadaan se vaikutettua sen kulutustason kautta erittäin merkittävästi siihen kokonaisuuteen.